Meillä on ehtoollinen tänään ja haluan jotain tässä muutaman ajatuksen tähän aiheeseen liittyen puhua. Ehtoollisella saamme tulla osallisiksi leivästä ja viinistä. Ehtoollisleipä kuvaa Jeesuksen murrettua ruumista ja ehtoollisviini hänen vuodatettua vertaan. Näiden ehtoolliseen liittyvien vertauskuvien kautta tulemme osallisiksi Jumalan armosta ja anteeksi antamuksesta. Hebrealaiskirjassa meille sanotaan, ilman veren vuodatusta ei tapahdu anteeksi antamusta. Koemme usein, että synti riippuu meissä kiinni ja huudahtamme apostoli Paavalin tavoin. Minä viheliäinen ihminen, kuka pelastaa minut tästä kuoleman ruumiista? Paavali löysi kuitenkin tähän vastauksen. Kiitos Jumalalle, Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta. Hän on myös luvannut sanassaan, Jesaja 44, 22. Minä poistan sinun rikkomuksesi niin kuin pilven, ja sinun syntisi niin kuin sumun. Apostoli Johannes kirjoittaa, lapsukaiseni, tämän minä kirjoitan teille, ette syntiä tekisi. Mutta jos joku syntiä tekekin, niin meillä on puolustaja Isän tykönä, Jeesus Kristus, joka on vanhurskas. Ja hän on meidän syntiemme sovitus, eikä ainoastaan meidän, vaan myös koko maailman syntien. Kaiken hyvän vihollinen kyllä syyttää sinua ja vieläpä suurentelee syntejäsi, niin että saatat hetkittäin menettää jo kaiken toivosi. Hän haluaisi sinun vaipuvan epätoivoon ja menettämään uskosi armahdukseen kokonaan. Sinun on kuitenkin hyvä muistaa, että hän on valhettelija ja sen isä. Muista myös tämä Johanneksen kirjoittama sana, Johanneksen 3.20. Jos sydämemme syyttää meitä, niin Jumala on suurempi kuin meidän sydämemme ja tietää kaikki. Hän tietää tilanteesi ja olosuhteesi. Hän tietää, millaisten paineiden ja koettelemusten keskellä elät, ja hän ymmärtää sinua. Saat mennä hänen luokseen luottavaisin mielin. Profeetta Jesajan kautta hän kertoo sinulle suosiollisesta luonteestaan. Jesajan 30.18. Sen tähden Herra vain odottaa, että voisi olla teille armollinen. Meidän on myös hyvä muistaa, kuinka tuhlaajapojan isä toimi silloin, kun hänen huonoille teille joutunut poikansa aralla tunnolla pyysi päästä yhdeksi hänen palkkalaisistaan. Hävitettyään ensin kaiken omaisuutensa ja saattamalla isänsä nimen häpeään irstaalla elämän tyylillään. Raamattu kertoo meille siitä näin. Luukkaan 15 ja 20 alkaen. Mutta kun hän oli vielä kaukana, näki hänen isänsä hänet ja armahti häntä. Juoksi häntä vastaan ja lankesi hänen kaulaansa
ja suuteli häntä hellästi. Tällainen isä, tällainen Jumala meillä on. Apostoli Johannes kirjoittaa, sillä niin on Jumala maailmaa rakastanut, että hän antoi ainokaisen poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan hänellä olisi iankaikkinen elämä. Sillä ei Jumala lähettänyt poikansa tuomitsemaan maailmaa, vaan sitä varten, että maailma hänen kauttansa pelastuisi. Mitä Jeesus sanoikaan syntiselle naiselle, joka oli hänen syyttäjiensä mukaan tavattu itse teosta, aviorikosta tekemästä? Tuomitsiko hän hänet välittömästi? Ei suinkaan. Hän sanoi, nainen, missä ne ovat sinun syyttäjäsi? Eikö kukaan ole sinua tuominnut? Hän vastasi, Herra, ei kukaan. Niin Jeesus sanoi hänelle, en minäkään sinua tuomitse. Mene, äläkä tästä edes enää syntiä tee. Apostoli Johannes kirjoittaa 1. Johanneksen 1:9. Jos me tunnustamme syntimme, on hän uskollinen ja vanhurskas, niin että hän antaa meille synnit anteeksi ja puhdistaa meidät kaikesta vääryydestä. Mutta ennen pääsiäisjuhlaa, kun Jeesus tiesi hetkensä tulleen, että hän oli siirtyvä tästä ajasta maailmasta isän tykö, niin hän, joka oli rakastanut omiansa, jotka maailmassa olivat, osoitti heille rakkautta loppuun asti. Ja ehtoollisella oltaessa, kun perkele jo oli pannut Juudas Iskariotin, Simonin pojan sydämeen, että hän kavaltaisi Jeesuksen, niin Jeesus, tietäen, että isä oli antanut kaikki hänen käsinsä, ja että hän oli lähtenyt Jumalan tyköä ja oli menevä Jumalan tykö, nousi ehtoolliselta ja riisui vaippansa, otti liinavaatteen ja vyötti sillä itsensä. Sitten hän kaatoi vettä pesumaljaan ja rupesi pesemään opetuslastensa jalkoja ja pyyhkimään niitä liinavaatteella, joilla oli vyöttäytynyt. Niin hän tuli Simon Pietarin kohdalle, ja tämä sanoi hänelle, Herra, sinäkö peset minun jalkani? Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, mitä minä teen, sitä et nyt käsitä, mutta vasta edes sinä sen ymmärrät. Pietari sanoi hänelle, et ikinä sinä saa pestä minun jalkojani. Jeesus vastasi hänelle, ellen minä sinua pese, ei sinulla ole osuutta minun kanssani. Simon Pietari sanoi hänelle, Herra, älä pese ainoastaan minun jalkojani, vaan myös kädet ja pää. Jeesus sanoi hänelle, joka on kylpenyt, ei tarvitse muuta kuin että jalat pestään, ja niin hän on kokonaan puhdas, ja te olette puhtaat, ette kuitenkaan kaikki.
sillä hän tiesi kavaltajansa. Sen tähden hän sanoi, ette kaikki ole puhtaat. Kun hän siis oli pessyt heidän jalkansa ja ottanut vaippansa ja taas asettunut aterialle, sanoi hän heille, ymmärrättekö, mitä minä olen teille tehnyt? Te puhuttelette minua opettajaksi ja herraksi, ja oikein te sanotte, sillä se minä olen. Jos siis minä, teidän herranne ja opettajanne, olen pessyt teidän jalkanne, olette tekin velvolliset pesemään toistenne jalat. Sillä minä annoin teille esikuvan, että myös te niin tekisitte, kuin minä olen teille tehnyt. Totisesti minä sanon teille, ei ole palvelija herransa suurempi, eikä lähettiläs lähettäjänsä suurempi. Jos te tämän tiedätte, niin te olette autuvaan, jos te sen teette. Jalkojen pesu ennen ehtoollista on nöyryyden asetus. Jeesus antoi meille tästä esimerkin, jota meidän on turvallista seurata. Hän itse, meidän Herramme ja vapahtajamme, vaikka oli maan ja taivaan luoja, pesi opetuslasten jalat. Tämän tulisi pysähdyttää meidät ajattelemaan todellista asemaamme. Tämän seikan tulisi poistaa mielestämme kaikki itsensä ylentäminen ja korottaminen toisten yläpuolelle. Jos olet todella oikeasti suuri, sinulla on varaa olla nöyrä. Muistamme varmaan Jeesuksen sanat opetuslapsille, kun Jaakob ja Johannes, nuo ukkosen jylinän pojat, olivat pyytäneet häneltä, anna meidän istua toisen oikealla ja toisen vasemmalla puolella sinun kirkkaudessasi. Jeesus sanoi, te tiedätte, että ne, joita kansojen ruhtinaiksi katsotaan, herroina niitä hallitsevat, ja että kansojen mahtavat käyttävät valtaansa niitä kohtaan. Mutta näin ei saa olla teidän kesken, vaan joka teidän keskuudessanne tahtoo suureksi tulla, se olkoon teidän palvelijanne. Ja joka teidän keskuudessanne tahtoo olla ensimmäinen, se olkoon kaikkien orja. Sillä ei ihmisen poikakaan tullut palveltavaksi, vaan palvelemaan ja antamaan henkensä lunnaiksi monen edestä. Apostoli Paavali kehottaakin meitä. Filippiläisten 2:5-8. Olkoon teillä se mieli, joka Kristuksella Jeesuksella oli, joka ei, vaikka hänellä olikin Jumalan muoto, katsonut saaliksensa olla Jumalan kaltainen, vaan tyhjensi itsensä ja otti orjan muodon, tuli ihmisten kaltaiseksi ja hänet havaittiin olennaltaan sellaiseksi kuin ihminen. Hän nöyryytti itsensä ja oli kuulijainen kuolemaan asti, Haman ristin kuolemaan asti. Rukoillaan. Rakas vapahtajamme, kiitos, että saamme tulla armoistuimesi eteen, erehtyneenä, sinua vastaan monin tavoin rikkoneena. Puhdista meidät verelläsi kaikista synneistämme. Tuo meille tuhlaajapojan mielenlaatua, joka katuvana pyysi isältään,
En ole sen arvoinen, että minua sinun lapsiksesi kutsutaan. Kiitos, että olet valmis antamaan tällaisen mielenlaadun omavalle täydellisen anteeksi annon ja mielen rauhan. Jäthän läsnäolollasi siunaamaan meitä, kun käymme palvelemaan toisiamme jalkain pesussa sinun esimerkkiäsi seuraten. Sinun nimessäsi Jeesus rukoilemme. Aamen.